Moikka vaan! Ja nyt onkin pieni poikkeus. Mä en ole ihan yksin tässä kameran edessä, vaan mulla on Heidi Kukka vieraana. Tervetuloa! Kiitos. Ideanahan on se, että tänään me tässä Heidin kanssa hieman ajateltiin jutella maskuliinienergiasta ja feminiinienergiasta ja ylipäätään sellaisesta energiakvaliteetista, että mikä täällä maailmassa on meneillään tällä hetkellä. Mutta lähdetään nyt tälle henkilöhaastattelutyyliin, vaikka tämä nyt ei olekaan väärin podcast, niin mm. melkein. Niin kerro toki, että kuka on Heidi Kukka tälleen niin omiin sanoin, jos on nyt tuolla niin katsojia, joille sä oot uusi ihminen. Joo. Itse asiassa ainahan kaikki alkaa sille, että no kuka sinä oot jotkut haastattelut ja muuta. Ja mitä on ollut haastatteluissa, niin tosi vaikea enää nykyään, tiedäkö sanoa, että kuka on. Et tietyllä tavalla ehkä se olisi helpompi kysymys, että no mitä sinä teet, mitä, mitä sä täällä maailmassa teet. Mutta tota, jos, jos, tai mä voisin sanoa melkein jo niin, että minä olen rakkaus. Mm -hmm. Että sitä omaa syvää matkaa on käynyt niin paljon läpi ja löytänyt semmoisen niin rakkauden tilan. Ja niin kuin me kaikki ollaan rakkaus. Mm -hmm. Ja sille mä voisin sanoa, että kuka, kuka minä olen, mutta, mutta mitä mä täällä maailmassa Tein, niin se on sitten taas sitten eri asia. Että mä pikkusen koukkaan tuolta niin mun menneisyydestä, niin tuota, me ollaan tosiaan nyt Oulussa ja, ja tuota, mä oon täällä tehnyt kätilön uraan niin mm. semmoisen pitemmän pätkän. Mä oon Kuusamosta kotosi, että siellä mä aloittelin sitä uraa, mutta sitten mä tulin tänne ja Mun varmaan semmoinen niin intohimo ja tehtävä on olla niin naisille semmoinen niin kanssakulkija. Ja mun on täytynyt tehdä sitä omaa niin kuin, naiseuden matkaa, jotta mä pystyn sitten auttamaan muita. Et tällä hetkellä mulla kiinnostaa tosi paljon niin kuin, auttaa just naisia. Niin kuin, että, ää, on ollut myös kotisynnytyksissä sitten mukana, ja, ja tuota, te, ne naiset jotenkin saivat sen feminiinin turvan, että mm -hmm. sitten niiden tärkeissä elämänhetkissä, niin tuota, siinä olisi olis tota, nainen kanssakulkijana. Mutta sitten. Sitten jossain vaiheessa mulle tuli ehkä se järjestelmä tuli siellä niinku vastaan, että niinku mä oon aina rakastanut sitä työtä itsessään, mutta sitten se, niinku, se järjestelmä tuli siinä oikeastaan niinku, ja kaikki se eteen. Sitten mä lähdin sieltä niinku tota yrittäjän polulle ja mm. mullahan oikeastaan ollut koko elämän sellainen... Niinku, Tarve tietää, kuka, kuka tämä ihminen on ja kuka me ollaan, mitä me ollaan. Ja mä olen hirveästi opiskellut ihmistä. Eli totta kai se tulee sieltä kätilön työn kautta niinkö, että, ja sairaanhoitajan mm. tiety, tietyn tason, mutta sitten mielitunteet, että mä lähdin opiskelemaan tunnevyöhyketerapiaa, skeematerapiaa, mielenjuttuja, tosi paljon lukenut kirjoja. Halunnut siis mieletön jano siihen, että ketä me niinkö ollaan ja kuka, kuka me ollaan. Joo. Ja tota, tämä vaan menee syvemmälle ja syvemmälle. Että mä oon tietyllä tavalla mulle annettu sellainen niin matkalle, että sellainen niin kuin mieletön tiedonjano, niin kuin, ja mä oon etsinyt sitä tietoa joka puolelta. Ja jossain vaiheessa tässä muutama vuosi sitten tuli se, että ehkä se opettaja ei niinkään enää ollut se joku kirja tai mm. ihminen tässä maailmassa. Toki aina ihmiset on peilannut mulle niitä omia juttuja, mitä mun pitää oppia, ja oikeat opettajat on tullut siihen. Mutta sitten niin alkoi tämä yhteys tuonne ylös avautua, ja ne keskustelut on ollut oikeastaan niin sieltä kautta. Et sieltä mulle on tullut viime vuosina viestit, että itse asiassa kun alkoi tämä pandemia-juttu, niin mulle mm -hmm. tuoti aika tiukkaakin viestiä, että tästä sun pitää puhua. Ja mä mm -hmm. sanoin, että oletteko ihan varma, että en mä halua. <laughs> niin, niin mä oot, ei annettu vaihtoehtoja, että mun pitää uskoa, että ne on niin jotenkin tosi tiukkojakin ollut siinä, että jos mä en mä ole uskonut sitä, mistä mun pitää puhua mm. ihmisille, niin tota, ei, ei ole hyvä. Joo. Vaan niinkö, ihan täysin, niinkö, että silloin mä aloin aika rohkeasti puhumaankin ja tuomaan ulos ja tota, totta kai tietää molemmat varmasti mm. sitä kakkaakin on sieltä tullut, <laughs> mutta niinkö, se on ollut se niinkö viime vuosina se mun tie. Joo. Että se tieto tulee niinku tuolta ylhäältä kanavoituna ja mielikuvina ja videoleikkeinä tässä, että näin ja näin. Niinku, niin Sitten kun on ollut sillä, niinku, että usko ja luottaa siihen ohjaukseen ja tekee sen mukaan, niin tuntuu, että on koko ajan siinä niinku, oikealla polulla. Joo, kau, kauhean paljon sellaista niinku, tunnistettavaa. Että, et, no, tossa, ennen kuin alettiin kuvaamaan, niin juteltiin hmm. jonkin verran noista asioista. niin Mulla on tosiaan semmoinen oma... Niin Voisi sanoa, että 15 vuotta on ollut semmoinen niinku syvä henkinen matka tässä mm. vähintään no sieltä vuodesta 2008-2009. Mm. Ja jossakin vaiheessa mä myös päätin, että mä en niinku tarvi mitään mentoreita, en, en kuruja, en opettajia, että mä otan sitä ohjausta vastaan. Mm. Ja mulla on niinku tosi tärkeä työkalu itsellä on ollut niinku hiljentyminen, meditaatio sit unet mulla on myös semmonen mihin mä niinku luotan tosi voimakkaasti. Yeah. Ja ihan vaan semmoinen, niinku, ö, Intuitiivinen ohjaus, joka on voimistunut koko ajan mm. entisestään enemmän ja enemmän. Että sitä voisi melkein sanoa, että se lähentelee sellaista selkoaistisuutta välillä. Ja, ja. Että mä vaan tiedän, että mun pitää toimia jollakin tavalla. En välttämättä, että miksi. Mm. Ja mitä enemmän mä oon oppinut luottamaan siihen, että mä en kyseenalaista sitä. Mm. Va, vaan toimin sen, sen ohjeen mukaan. Se voi olla niin typerä, että ota autoavaimet mukaan, mm. vaikka sä olisit kävelylle. kävelyllä. Ja sitten se paljastuu, että siihen on joku syy. Että et mä menen pihalle ja yhtäkkiä kun joku parkkihallain lakausun menossa ja voitteko siirtää autot pois. Joo, jo. et, et se tulee niinku mitättömissäkin asioissa. Joo. Mutta se, että kun sitä pystyy kuuntelemaan sitä niinku intuitiivista johdatusta, niin mm. elämä on niinku paljon helpompaa. Ja mulla kans tuohon miehisyyteen liittyen musta tuntuu, että mun on koko miehisyys pitänyt niinku keksiä tässä elämässä. Mm. Et ei kukaan ole antanut mulle valmiita, niinku mitään valmiita palapelin palasia, mm. vaan niinku mun on täytynyt itteni niinku löytää niitä ja kulkea sitä matkaa ja, ja parantaa sitä omaa niinku maskuliinia jollakin tavalla. Mm. Ja, ja, siitä se on syntynyt, mikä on tosi hyvä, että kun sulla ei ole tavallaan mitään valmista mallia, ja. niin silloin se joudut niinku löytään sen. Ja mitä, mitä syvemmälle on niin matkanut itseensä, niin sitä selkeämmäksi se on myös käynyt, että mikä se on se mun maskuliini energia mm. ja millä tavalla mun pitäisi toimia täällä maailmassa ja olla täällä maailmassa. Ja siitä mä just ajattelin, että niin meidän olisi niin hyvä jutella, koska niin kuin mä oon huomannut ylipäätään tämän, kun on tehnyt paljon videoita, että nykyään mä tykkään paljon enemmän haastatella ihmisiä, koska siitä tulee vuorovaikutteinen. Mun mm. ei tarvi yksin yrittää synnyttää sitä ajatusta ja mä mm. koen, että silloin kun meillä nyt jos taas leikki, niin mä nyt voin ottaa maskuliini energiaa, ja se mm. voi olla se feminiini yes. energia, niin silloin me voidaan niinku käydä dialogia paljon helpommin. Just näin. Ja myös niinku reflektoida sitä omaa. Ja, ja sitten niinku sanoinkin, että Tuossa ennen kuin aloitettiin, että kun tässä on vielä se, että kun meillä on maskuliininen energia ja feminiininen energia, mutta sitten meillä on vielä toksinen maskuliini mm. ja toksinen feminiini, Joo. mitkä menee sekaisin. Joo. Ja, ja tuossa käytinkin sitä niin kuin esimerkkiä, että se toksinen maskuliini, niin siinähän on niitä maskuliinisen energian kvaliteetteja. Että se on mm. päämäärätietoinen ja semmoinen eteenpäin menevä, aika kulmikas, mutta siellä taas puuttuu se niin kuin juurevuus sieltä alta. Ja, ja kun siellä ei ole sitä juurevuutta, niin se voi olla hyvin impulsiivinen, että sellaisesta toksisesta maskuliinista mun mielestä aina on alkanut kaikki sodat. Mm. Että Siellä on joku kuningas, jonka kusipäisyyttä loukataan ja sitten se päättää hyökätä johonkin mm. maahan. Ja se on niinku mielletty, että tämä on niinku maskuliin energiaa. Mm. Tai se, että niinku se muuttuu se, kun maskuliinienergia energia on määrätietoinen ja ehkä sillä tavalla suhteessa feminiiniin semmoinen niinku paljon ehdottavampia ja eteenpäin vievempi mm. välillä, niin kuin silleen konkreettien tasolla, että nyt tehdään tällä ja tällä tavalla. Mm. Niin sitten se voi muuttua semmoiseksi alistavaksi. Kyllä. Että se feminiini painetaan semmoiseen pikkulaatikkoon siinä. Ja näinhän on tapahtunut siis maailmassa. Et mä niinkö jotenkin on koko... miettinyt tätä, että me kuitenkin ollaan eletty niin miehisessä maailmassa. Joo. Niin tietyllä tavalla, mä puhun tämmöisestä niin kotikenttä edusta, tietyllä mm. tavalla teille miehille. Että vaikka se on ollut toksinen se maskuliinimaailma, mutta tietyllä tavalla se on ollut teidän kenttää. Niin. Ja nythän me niinkö, jotenkin mä, niinkö, ajattelen, että meillä ehkä ei tässä nyt mitään kilpailua ole ja kukella nyt on rankin matka ja muuta kaikilla varmaan on, mutta just <coughs> niin. se, että niinkö, se feminiinisyys, kun se on vielä laskettu niinkö, ja painettu sen maskuliinisuuden alle. Kyllä. Ei me olla pelattu täällä maailmassa feminiinisellä kentällä, mutta semmoinen tunne mulla on, että on muuttumassa nyt niinkö, tietyllä tavalla, että me ollaan menossa feminiiniselle kentälle ja meillä pitää opetella uudet säännöt. Ja mulle on näytetty, siis mä näen tosi paljon mielikuvia ja saa viestiä, niin just sitä, että se maskuliininen kenttä semmoisenaan, just se että toksinen, mm. niin se on, tiedätkö, kaluttu tyhjiin. Siellä ei ole enää mitään. Niinkö, ja sieltä ei saa, niin kuin puhuttiin tuossa niin kuin aikatauluista, että jos se, tiiä, että sä kalenteriin laitat ja sä, tiiä, kun sä oot siellä semmoisessa feminiinissä olemisen energiassa, hyväksyvässä, virtaavassa, soljuvassa, niin siellä ei ole se tämä, totta kai me tarvitaan maskuliinista tervettä, rakenteita ja sitä, mm. niinkö, mutta tota se on ihan erilainen. Me, me, musta tuntuu, että me kaikki niin kuin, naiset ja miehet ollaan nyt niin kuin, uuden edessä Meillä pitää opetella tietyllä tavalla myös niin kuin, naisen miehen välistä, miten me niin kuin, tiedätkö toimitaan sen toisen kanssa. Joo. Ja mitä sanoit tuossa, että pitää, se oma-miehisyys on pitänyt uudestaan jotenkin rakentaa tai muuta, niin samalla tavalla niin feminiinisyydessä, niin sehän on se malli, niin kuin meillä kaikilla naisilla on ollut, just se vaikka se oma äiti, tai ne mm. naiset, jotka siinä sun lapsuuden maailmaa on kuulunut, Kyllä. niin yleisesti ottaen niin ne on ollut aika epäterveitä, niin kuin mm. ne mallit siellä. Et siellä on niinkö, naisillakin, mitä itsellä tulee asiakkaiden ystävien kautta, niin keho häpeää ja, hmm. ja siitä omasta naiseudesta häpeää. Siellä on hirveästi pienemmyyttä. Hmm. Siellä on semmoista, niinkö, m, tietyllä tavalla kun puhuin tuosta naiseuden kentästä, että, ihan kuin oltaisi, niinko, että pitää olla lojaaleja, tiedätkö, myös siellä naisen kentällä, että tuon tuo miesten maailma. Ja täällä me naiset nyt, tiedätkö, haukutaan noita miehiä, tiedätkö, <coughs> ja kukaan ei lähde tästä, tiedätkö tästä lojaalisuudesta ja tästä kentästä niinku poissa, että niin kuin sä et saa olla niin kuin tietyllä tavalla siellä niinku nähdä ehkä niitä miehiä semmoisen niin rakkauden silmin tai hyväksyvästi tai muuten ja mä uskon, mulla on jotenkin semmonen niin tässä on energia päällä nyt, että, että tuota, just se, että sä et saa pettää sitä naisten, tiedätkö, sitä porukkaa ja lähteä ja kasvamaan, tiedätkö, erilaiseen naiseuteen. Mm. Jo, joo, ja toi, niin kuin, toi tytöt, pojat jako, Siis sehän on oikeasti meillä kouluaikana mm. jo ollut. Mm. Että onhan se aina ollut se tietty se leiriytyminen, mutta tämä nyt, nyt haastaa myös niin kuin meitä mm. kasvamaan tässä. Ja niin kuin, kun just toi, mitä sä sanoit, vitsi kun mulla on iso ajatus. Mutta kun tosiaan tämän maailman energiat on muuttumassa, mm. ja jos pitää kiinni siitä, vanhasta semmoista vanhasta energiasta tehdä asioita, niin tämä muuttuu tosi raskaaksi tällä hetkellä. Mm. Ja vaikka tämä maailman energia olisi muuttumassakin sinne feminiinisempään suuntaan, mikä on tosi hyvä juttu, mm. niin se ei tarkoita sitä, että meistä miehistä pitäisi vaikka se maskuliin hävitä, vaan se pitää niin kuin nimenomaan niin kuin korjata. Eli mä ainakin on huomannut, mulla on ollut tosi iso semmoinen muutosprosessi, että Koko tämä yhteiskunta, missä me eletään, niin tähän toimii sen maskuliinienergian kautta. Mm. Herää aamulla, syö aamupala, mene töihin. Se on niinku semmoinen pisteestä A pisteeseen B niinku suorite. Mm. Se, on, se on mieletön suoritelista. Ja sitten kun mä oon luopunut siitä suorittamisesta, ja totta kai kun tekee niinku tavallaan yksi yrittäjänä ja puhujana ja sisällön tuottajana mm. töitä, niin mä oon pystynyt ihan niinku elämään omalla aikataululla. Joo. Niin se on tuonut muhun myös semmoisen, että mä oon oppinut tosi hyvin niin kuin kuuntelee itseäni. Ja. Enkä mä enää koskaan halua luopua siitä. Et, et se onkin semmoinen ehkä semmoinen energian, semmoinen luova kvaliteetti, mm -hmm. joka on tuonut muuhun tosi paljon rauhaa. Että et mun on itse asiassa paljon helpompi olla mies ilman niitä aikatauluja nykyään. Kyllä. Et, et se niin kuin mahdollistaa mulle, niin että et mä pystyn paljon juurevammin olemaan täällä maailmassa. Ja se jotenkin nostaa, tiedä, kun sä pystyt olemaan siinä femiinin energiassa, oot sä sitten mies tai nainen, hmm. niin se tuo sen luovuuden, sen virtaavuuden. Joo. Kun mä en usko, että se tapahtuu siellä. Mehän ollaan välillä, minäkin on maskuliinisessa energiassa, silloin kun mä teen asioita ja mun pitääkin välillä, tiedätkö, ja tuli energiassa olla. Se on hyvä asia, kun se on sitä tervettä. Mutta jos se menee sinne tiedä, kun kontrolliin ja tietämiseen ja pakottamiseen mm. ja aikatauluihin, niin se ei ole hyvä. Et välillä toki ollaan siellä, mutta sitten pitää välillä myös sinne, että mennään sinne feminiinisyyteen ja just niinku vastaanottaa olla. Että sehän on semmoista virtaavaa. Mm. Niin se on, niin se on. Ja mä nyt ajattelin, mä jotenkin oletan, että ne on ihmisille tosi tuttuja, mutta... Niin kun se, että se maskuliini on semmoinen, se on eteenpäin viemä, se on semmoinen hyvin strukturoitu, niin kun, että se voi jopa jämähtää siihen niin omaan Ni, niinku Omaan rakenteeseensa jumiin. Mutta sehän on tosi hyvä, semmoinen eteenpäin menevä energia, mm. jos joku asia pitää vaikka toteuttaa, mm. niin mehän tarvitaan sitä. Mm. Ja se, että nämä feminiini- ja maskuliini energia, niin ne on meissä kaikissa. Kyllä. Ja me vaihdellaan kaiken aikaa tuhansia tai kymmeniä tuhansia kertoja päivän aikana, että kummassamme ollaan. Joo, kyllä. Ja sitten se feminiini energia on nimenomaan se luova voima, mm. se, jossa ei oo. Tota, struktuuria, joka ajattelee mm -hmm. niin kuin laatikon ulkopuolelta, että jos se maskuliini on semmoinen tietyllä tavalla penetroitu tähän elämään mm -hmm. ja niin kuin vetää eteenpäin, mm -hmm. niin sitten siinä feminiinissä on se antautuminen. Kyllä. Ja siinä on se irtipäästäminen. ja no. Tiedätkö, tuossa tuli myös mieleen tässä, kun ollaan aikaisemmin jo keskusteltu näistä aiheista, niin just se, että Puhuttiin tästä, että naiset odottaa nyt sitä tiedätkö miestä. Vahva, Tuolta, vahvaa va, vahvaa tulevaksi. henkistä, maskuliinia niin. tulevaksi, niin siinäkin mä mietin tietyllä tavalla, että nainen ei ole siinä omassa energiassaan silloin, jos se on puskevaa sinne, että tiedätkö odottavaa ja tämmöistä eteenpäin, niin se puskee sen miehen pois. Sillä energialla. Ja sitten taas, jos se mies tuntee sen tiiäkkö, sen maskuliinisen tiijakko, että se tulee eteenpäin ja puskee sen, mm. niin mies menee siihen tiiäkkö, tietyllä tavalla epäterveen feminiinisyyteen, että se vetäytyy mm. tiijakkoon ja menee niin kuin, vielä kauemmas. Joo. Eli tietyllä tavalla se on niin kuin, tosi paljon väärin. Et mä näen niin sen silleen, että nyt on tosi isosti muuttumassa tämä ja meillä on ollut semmoinen, niin se on tosi pitkältä sieluhistoriasta se ikävä, naisilla on ikävä miehiä ja, ja totta kai mm. miehilläkin siihen niin yhteyteen, mutta Mut me ollaan nyt tosi tärkeässä, niin tulee semmoinen, että niin vaiheessa menossa, että nyt niin esimerkiksi naisillakin pitäisi vähän niin istua ja että että niin tiedätkö käsiä, ja niin kuin, että nyt olen tässä mm. ja olen, niin kuin, en lähde puskemaan, en lähde mm. etsimään jotakin tai puskemaan sitä maskuliinia niin kauemmas, Joo. vaan niin kuin, Siinä terveessä olemisen energiassa ja Joo. se on tosi paljon mulle myös tullut, että se on tervettä feminiinisyyttä, että sä oot kärsivällinen. Joo. Sä oot älyttömän kärsivällinen ja tässä vaiheessa sitä nyt tarvitaan. Että musta tuntuu, Joo. että tämä juttu voi, niin kuin, mehän tehdään tos tosi paljon nyt yhdessä töitä, maskulin hmm. ja femiinin, jotta tää, myös tämä maailma muuttuu. Niin tässä on nyt semmoinen niin jotenkin piste menossa, että nyt vielä, tiedätkö rauhaa ja, ja hmm. että me ollaan näin pitkälle päästy. Ja se on se hmm. erillisyyden aika ollut tosi pitkä. pitkä. Mutta ei kannata nyt alkaa tiedäkö. Se, Yleensä se tulee, sitähän sanotaan, että pimeintä on ennen aurinkon nousua. Hmm. Niin musta tuntuu, että nyt on tiekkö ja niin, eikö tämä lopu? Eikö tää <laughs> tiekko lopu tähän yksinäisyyden aika ja erillisyyden aika, Joo. Mutta tosi paljon, niin kuin, ainakin naisena voi sanoa, että kärsivällisyyttä ja semmoista niin vaan, että Mene, mene tuota, elä omaa elämää ja myös sitä, että nyt niin etin niitä kanssasisaria, elä elän niiden mm. kanssa ja luo se tiedätkö, sinne naisten kentälle niinkö rakkauden, luottamuksen, toisen tukemisen ilmapiiri. Mm. Joo. Joo, ja si sitä mä just tuossa niin niin mietin itse, että kun mua yllätti, mä tein tuommoisen pienen videon tuosta niin ylipäätään tästä, että nyt tarvitaan niin kun henkisesti heränneitä miehiä, mistä on ollut paljon, mm. paljon keskustelua. Ja sitten kun mä kirjoitin itselleni sitä ajatusta auki, niin mä tajusin sen, että siis miehet on ihan hirveän väsyneitä. Mm. Me ollaan kannettu semmoista niin sukupolvista miehen tarinaa, ja meillä ikinä pystytty täyttämään sen. Miehen roolia, mikä meille on niinku asetettu, että meillä on ollut aina sellainen olo, että me ollaan vajaita Just. suhteessa siihen. Mm. Ja sitten niinku se, minkä monet ihmiset onkin ymmärtänyt, kun jos me ajatellaan niinku energiaa, niin sehän on koettu niinku pahena tässä yhteiskunnassa. Mm. Ja naisethan on mennyt siihen niinku tosi paljon myös toiminut maskuliinienergiasta käsin. Mm. Ja, ja, ja tämä yhteiskunta tosissaan tää vetää sinne mm. energiaan meitä. Ja sitten kun sä oot. Sanotaan vaikka jonkun pienten lasten äiti, niin mm. se aikatauluttaminen ja kaikki muu, niin sehän tulee vähän niin kuin luonnostaankin se rupeaa se maskulinienergiaa mm. niin vetämään mm. sieltä. Mm. Ja sitten niin parisuhde dynamiikkaan, sen isoimman ongelman mun mielestä on aina tehnyt se, että jos nainen on tosi voimakkaasti siellä maskulinienergiassa, mm -hmm. niin miehelle ei jää. Kyllä. Sitä paikkaa olla siinä maskuliinissa. Ja sitten se on silleen vähän, että no mihin mä tästä nyt menisin? Että olisin mä nyt semmoinen antautuva feminiini? No ei sekään ole oikein mun juttu. Se mu muuttui, maskuliini muuttuu siinä kohtaa surulliseksi. Joo, ja jo. se vetäytyy vähän niin itseensä, että se niinku lysähtää. Ja, ja niitähän on niinku, mä muistan silloin joku. 15 vuotta sitten ihmeteltiin sitä, että mitä on nämä passiiviset miehet, joita ei kiinnosta seksi. Mm. No, se on tätä ilmiötä juuri. Ja. Eli, eli ne ei ole siinä niin kuin omassa energiassaan. Ja, ja. ja nyt tavallaan meillä on semmoinen pikkasen mun mielestä semmoinen vaara, että me tämä sama rakenne viedään tähän uuteen maailmaan. Mm. Et siinä on tästä sama dynamiikka, että niinku nyt okay. naiset odottaa, että no missä se on se vahva, missä on se vahva yeah. maskuliini, joka tulee kantamaan minua. Ja sitten ne yeah. ukot on ihan väsyneitä. Yeah. Et ei, niinku, ei, pysty, ei pysty ottaa niinku sitä paikkaa vielä. Mutta yeah. mut mä huomaan, että se maskuliini eheytyy koko ajan. Yeah. Ja miehillä on, niinku, aina kun mä puhun miesten kanssa, niin mua yllättää se... Niinku, niin kuin se henkisyyden taso ja semmoinen mm. intuitiivisuus ja syvän oivaltamisen taso, mutta se on siellä sisällä. Kyllä. Se ei välttämättä näy ees sille kumppanille. Joo, että se, on se on semmoinen timantti, joka on mulla täällä. Joo, ja sitten voi olla naisella semmoinen olo, että no ei tuossa ole mitään henkistä tuossa miehessä. Eli se, si se on teillä siellä energiatasolla, mutta me naisethan ollaan tosi paljon jo siellä ehkä fyysisellä tasolla, Kyllä. ja se on ehkä niin kuin näkyvää. Joo. Mutta toi oli hyvä juttu tuo, että kun sä sanoit, että just se maskuliini-feminiini energia, että jos niin mietitään, että vaikka on pari, siinä mm. on mies ja nainen, niin meillä pitääkin katsoa sitä asiaa niin kuin siltä energiatasolta. Eli että niin vaikka siellä on se mies ja nainen, niin se ei tarkoita sitä, että se mies, että siinä olisi se maskuliininen energia ja naisessa feminiin, vaan että mi minkä tilaan se kenestäkin niin ihmisestä kummastakin täyttää esimerkiksi se maskuliininen energia. Eli mä itse tunnistan tuo aivan täysin, että mun matka on ollut sitä, että mä oon myös sitä miettinyt, että miksi mulla on niitä vätyysmiehiä, tiedätkö, ja ne on vetäytynyt, ne on mennyt karku ja muuta. Ja sitten mm. mä myöhemmin niin ajattelin, että no mä oon ollut tuossa mies siinä. Mä oon tehnyt hmm. kaikki ja mä ottanut sen koko maskuliinien energian tilaan. Se on hoitanut Tii koko tonti. Niin, hmm. niin. Eihän se tunnu helpolta, mutta eihän se, sit mä ymmärrän, että ei se ole se miehen vika. No, hmm. eikä varmaan kummankaan vika, mutta siis just se, että mä oon alkanut katsoa sitä, että mun pitää alkaa laskea sitä, tiedätkö, sitä maskuliinista. Joo. Jos mä haluan miehen mun elämään, niin en mä voi olla mies. Mm. Tai saamme sen vätyksen sinne, sen, joka pakenee, tiedätkö. Jossa on se, mulla on se 90 prosenttia maskuliinia, ja hänessä mm. on 10 prosenttia. Näinhän mm. se voi toimia. Ei se toimi koska ja, ja, ja se on, tämä maailma on myös semmoinen, että ihmisethän on paljon niinku sinkkuina tai mm. yksinhuoltajina, niin silloinhan meidän täytyy olla se mies ja nainen, mm. ja, si ja löytää se maskuliinia ja feminiini energia mm. itsestä. Mm. Ja, ja mä oon huomannut tuon ongelman esimerkiksi aiemmissa parisuhteissa, että Mä oon tottunut tekemään kaiken, esimerkiksi itse. Mm. Niin sit, sit mä niinku sukkuloin siinä, että mä täytän se, voin täyttää sen tilan. Mm. Ja nyt mä oon tajunnut, että mun täytyy jättää se tila myös toiselle. Ja. ja sitten itse asiassa nykyään mä en tiedä, että se on tapahtunut niin isoja muutoksia, niin se itse asiassa tulee ihan luonnostaan. Että musta on vaan tosi kiva olla semmoisessa levollisessa maskulini mm. maskuliinienergiassa, että mä oon saanut nykyään olla paljon niin kuin irti päästävämpi, mm. että joskus mä oon pitänyt semmoisen niin totaalisen kontrollin kaikesta niin kuin itselläni, niin se antautuvuus on myös tullut, että ei mun enää tarvi hallita tätä kaikkea. Joo, ja se on tietyllä tavalla mun mielestä lahja naiselta myös miehelle se, että sä riität, Mm. Ei sun tarvi hallita kaikkea, ei sun tarvi pystyä. Ei me, tänään ehkä jotkut ottaa vielä sitä supersankaria. Mutta, mutta, uskon, että ja sitä henkistä herään nyt mm. ja muuta, mutta tietyllä tavalla mulla on tullut viime päivinä semmoinen niin viesti koko ajan, että mitä sä voit viedä siihen tilanteeseen, jos on joku hankala tilante, mitä mm. sä voit viedä siihen enempi niin naisena, niin se on koko ajan vaan vastaus rakkaus. Mm -hmm. Vie sinne, tiedätkö, hyväksyntää, rakkautta. Mm -hmm. Ja mitä on ystävien kanssa nyt jutellut, niin just se, että mäkin olen sanonut, että kun et sä pysty enää niin kohtaamaan sitä, sielläkin vaikka pitkiä parisuhteita, mm -hmm. niin enää kohdata sitä miestä niillä vanhoilla, tiedätkö, tavoilla. Etkä, eikä, niin kuin, että voisitko sä kokeilla erilaista, mäkin paras puhuja, en ole tällä hetkellä parisuhteessa, mm -hmm. mutta silloinhan ne parhaat tuota, mm -hmm. viestit ja ohjeet tulee. Mutta just mm -hmm. se, että... Niin kuin, että se mikä viesti mulla on ylhäältä tullut, niin se, että tota, ei enää sitä, että sitä miestä haukutaan, tiedätkö, että mikä vätyys ja mitä, mm. tiedätkö, ja etkö sä nyt avaudu tunteille, mm. tiedätkö, että mitä sä nyt pelkäät ja, ja kohtaan ne varjosi ja ne mm. sisäisen lapsen haavat. Ei se no. mene niin. Ja, ja just sitä, että, niin, että ei, nainen ei voi enää asettua miksikään hoitajaksi, terapeutiksi, miehentiin yläpuolelle. Ja, ja sekin on käyty läpi. Ja mitä se tapahtuu parisuhteelle? Mm. No, en mä ainakaan haluaisi välttämättä mennä terapeutin kanssa sänkyyn. Niin. Kyllä. Ja, ja sitten kun se, se on, että et aina jos tavallaan se nainen tulee yläkautta, mm. niin se vähentää meillä sitä maskuliinienergiaa. Mm. energiaa. Ja. Kun se, minkä mä oon ymmärtänyt nyt, ja niin kuin mä sanoin, että mä olen joutunut itse tämän oman pinokkioni kaivertamaan, että kun mulla ei ole ollut niin kuin mitään mm. niin kuin jotenkin mallia, että musta tuntuu, että mä oon ihan niin kuin tyhjillä korteilla lähtenyt tähän maailmaan ja joutunut keksimään sen miehisyyden itse. Mm. Ja mä luulen, että aika monet miehet on. Joo. Koska siinä on se meidän isien ja vaarien sukupolvi, ei siellä puhuttu mistään niin kuin tunteista tai annettu mitään ohjeita pojalle, että miten lähtee parisuhteeseen tai miten kasvaa mieheksi. Et ne niin kuin isommat ohjeet on semmoista isällistä, että miten vaihdetaan talvirentaat. No, se on sitä lähiperinnetietoa, mikä no. on siirtynyt. Mutta mitään semmoista niin kuin emotionaalisia mm. työkaluja tai emotionaalista apua, niin sitähän ei ole niin kuin ollut. Et se on niin kuin meidän sukupolven tehtävä ollut. Niin kuin löytää niitä asioita. Ja toi juuri, nyt kun mä oon ymmärtänyt sitä maskuliinista, että ainakin itsellä se on löytynyt sitä kautta, että mä seison omilla jaloillani. Mm. Mä en oo tavallaan alisteinen millekään. Eikä se tuu semmoisen vihan kautta, vaan se, että mä joudun niin pienentämään itseäni. Mm. Että mä en joudu mihinkään semmoisiin rakenteisiin, jossa mä kokisin olevani niin kuin alisteinen. Mm. Tämähän voi olla vaikka työpaikalla, jossa sä et voi vaikka puhua jostain tietystä mielipiteestä, se heti vähentää sitä. Mm. Sitten sä oot jossain niin kuin vaikka jossain ystävyyssuhteessa, jossa joudut jotain leikkaa itsestäsi pois. Kaikki nämä Kyllä. on semmoisia, mitkä niin kuin pienentää meitä. Joo. Ja sitten varsinkin meitä miehiä, niin kun me joudutaan tarpeeksi pienentää itseämme, niin me niin kuin hukataan itsemme Kyllä. sieltä. Kyllä. Ja, ja juuri sitä niin kuin miehistä riittämättömyyttä, niin siihen ei auta se, että miksi sinä et kasva ja miksi sinä mm. et avaudu, ja. vaan nimenomaan, että rohkaisis sitä ja. Ja, ja antaisikin sen hyväksynnän ja, ja vahvista sitä, että sä osaat, ja. sä oot aina osannut, niin sitten se timantti pääsisi niin näkyväksi kyllä, sieltä, kyllä, kyllä. mutta niin se ja, ja myös me miehet, niin mehän vierastetaan sitä tosi paljon, jos nainen yrittää parantaa meitä. Ja, ja mä tiedän tosi monessa parisuhteessa, jos vaikka sanotaan nyt, että rouva on joku energiahoitaja mm. tai muuta ja mm. on, on niin kuin oikeasti kanavat auki ja sitten tulee mm. sille vähän sipsuttaa, <coughs> niin se miehen vastaus, että me vittuu siitä <coughs> nyt ihan oikeasti, että et, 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 et ei halua sitä myöskään. että Joo. Miehen pitää saada vapaaehtoisesti vastaanottaa Joo. se, Joo. se niin kuin hoito myös. Joo. Ja, et, ja tiedätkö se tulee varmaan siitä, että jos sillä naisella on mukana siinä se eko, se tahto, mm. tiedätkö, että minä haluan muuttaa tuon, Joo. niin se. Mies tuntee sen ja sitten, että hei, pois. Mutta jos se tulee, niin kuin, mä uskon, että mies kuitenkin kaipaa sitä tiekko, hoitoa ja hellyyttä sitä rakkautta, mutta jos se tulee siitä, että mä en, se ei, siellä ei ole takana se tiekko, ekon tahto muuttaa toinen ihminen mm. tai muuttaa minulle mieleiseksi, sen takia sitä halutaan muuttaa, kun se trikkeröi minua itteeni, Kyllä. Tiekko, että tuossa nyt joku ja Tuoma haluaa muuttaa vaan päinvastoin, niin, että minun pitää tämä kohdata, tämä mun oma trikkeri tai joku, mikä sieltä nousee. Mutta silloin, kun se tulee sieltä vaan sieltä sielun rakkaudesta, ja mm. virtaa semmoinen, hoitava tai, tai rakkaudellinen energia, niin siinä, et siinä on niin, niin kaksi eri puolta. Ja me miehethän tarvitaan sitä. Mm. Si siis silloin, kun ihan oikeasti niin kun terveellä tavalla niin maskuliini ja feminiini yhtyy, mm. niin mä ainakin koen, että se niinku feminiini energia, mä nyt, ja tietysti kun mä puhun tälleen niinku miehen näkökulmasta, niin mä, mä niinku ajattelen, että se on niinku nainen mun maailmassa. Mm. Niin se myös se naisen rakkaus lataa mua. Totta mä kai. saan siitä ihan valtavan paljon. Ja. ja se ei vaadi mitään muuta kuin sen sydämen avaamisen, Kyllä. sen läsnäolon. Ja. Niin se, se ruokkii se energia ja. minua. Mä saan sieltä mm. jotain semmoista, mitä välttämättä minussa ei ole. Ja, luonnostaan. Just ja näin. nainen saa jotain, mitä ja. sussa ei ole. Eli, eli se vaikka se turvan kokemus, kun maskuliini oikeasti mm. on levollisesti siinä maskuliinissa, niin se jättää sulle tilan olla mm. siinä feminiinienergiassa mm. ja toteuttaa itseäsi siellä. Kyllä. Ja sitten niin kun tätähän tässä maailmassa niin kuin, tämäkin on tehty semmoiseksi niin kummalliseksi, että nämä olisivat niin jotenkin paheksuttavia asioita. Mm. Kun valtaosa meistä ihmisistä, mä uskallan väittää, että yli 90 prosenttia. Mm. Totta kai ihmisillä on niin kuin, eri energiatyyppejä ja jokainen valitsee sen oman tiensä. Mä uskon, mm. että voi olla joku nainen, joka on tosi onnellinen siinä voimakkaassa maskuliinienergiassa. Mm. Mutta valtaosa ihmisistä. Kaipaa mm. sitä, että ne löytäis sen perusenergian itsessään. Mm. Ja sit kun ne löytää sen, niin niillä on tosi helppo ja hyvä olla siinä. Joo. Meillä olikin tuossa puhetta aamulla vähän viestiteltiin siitä, että niin kuin, kun sä sanoit, että on tosi hyvä fiilis. Joo. Ja mäkin sitten, että niin on mullakin. Että, että mulla tuntuu, että ihan kuin olisi jotkut siivet ja mulla on ihan mieletön semmoinen raivi päällä. Että, että, että niin mä sanoin tuossa eilen ystävällekin, että että jos mä olisin aina tässä energiassa, tiedäkö, niin mä saisin ihan mitä tahansa. Että mä voisin siirtää vaikka vuoren, tiedäkö, tosta. Niin, kuin, että se on niin, niin kuin, Jotenkin se semmoinen, mä tunnen, että niin se feminiininen loisto, tiedätkö, että se alkaa sieltä nousemaan. Ja, ja sitten sanoin siitä, että, tiedätkö, että se johtuu varmaan siitä, että mm. niin se maskuliini ruokkii sitä ja se, tiedätkö, loistaa. Sitten se taas se rakkaus, tiedätkö, se palautuu sille miehelle. Ja mm. niin kuin, että se on vuorovaikutteista. Oh. Ja tämähän lähti siitä niin meidän viime viikon, keskiviikon työpajasta. Mm. Eli sieltä asti mulla on ollut semmoinen niin tosi hyvä fiilis. Joo. Joo, mä ajattelinkin, että voitaisiin jutella siitä. Kun mulla oli ajatus, tai mulle tuli semmoinen intuitiivinen vähän niin kuin johdatus tai ajatus, että me oltaisiin voitu jo jutella ennen sitä. Mm. Mutta tämä on tosi hyvä, että tämä meni tällä tavalla, että me jutellaan nyt sen mm. jälkeen. Joo. Koska siinähän, kun oli tosiaan, mulla oli toi, no ei sitä nyt voi sanoa luennoksi, vaan niin kuin puhe. Ja, ja, ja sitten tuota, noin kaksi meditaatioa siihen päälle. Ja sitten Samulihan oli perällä oh. meidän kanssa, mm. siinä kanssa niin siinähän nousi niin kuin teemoiltaan tuli tämä niin kuin maskuliinin ja feminiinin välinen sovinto Jaa. ja häpeä. Just. Ja, ja toi, niin kuin, nämä on tosi keskeisiä teemoja, että ne oli ne, mitkä nousi sieltä kollektiivisesta mielestä. Mm. Ja se, mitä juteltiin tuossa aiemmin kanssa tänään, niin se, että kun se, se häpeä, se syvin häpeä, niin sehän liittyy meillä myös siihen seksuaalisuuteen. Jaa. Mikä jumittaa myös sitä meidän niin kuin, maskuliinisuutta ja feminiinisyyttä. Joo. Kun siellä on tavallaan siihen niin kuin seksuaalisuuteen liittyy se perisynnin käsite. Kyllä, joo. Että se on jotain likasta pahaa Joo. ja sen kautta me ollaan kaikki saatu alkuun sen synnin tekemisen kautta. Et se on se perisynti jo. että niin kuin nyt nä nä tätä kiellettyä asiaa on harjoitettu niin. ja sen seurauksena nyt tuli tommonen niin. tyyppi me ollaan tänne. Se, tiiä, se lopputulos siitä synnistä mitä mm. äiti ja isä on harrastanut. Kyllä. Eli mulla on semmoinen, niin että meillä on olemassa olon häpeä että Kyllä. siellä on niin kuin ne juuret. Joo. Joo. Joo, ja mä jotenkin ymmärsin niin kuin siinä, kun juteltiin tuosta, että se nimenomaan semmoinen perisynnin käsite, niin se liittyy tuohon. Että se, niin se on se häpeä leima, mm. jonka sä otat mukana ihan siitä, kun sä tuut tänne maailmaan, kyllä. synnyt äidistä, Joo. niin sä oot sen lopputulema Joo, jollakin kyllä. tavalla. Joo. Ja, ja se oli niin kuin, tosi kaunis mun mielestä, mikä siinä meditaatioissa käynnistyi, se maskuliinin ja feminiinin, niin kuin sen kuilun. Mm. Yhteen kasaaminen ja me en ollut tajunnut ensin, että miten syvä se kuilu on ollut Joo. meidän välillä. Joo. Tiedätkö, mä haluaisin tähän väliin sanoa siitä, niin naisen puolesta, ja tai mm. oikeastaan mitä mä oon omaa matkaa tehnyt siellä, Just tämä, että kun sitä on niin hirveän ikävästä yhteyttä ja sitä, mm. niin sitä omaa maskuliinia ja näin sitä turvaa ja, ja mitä se kaikkea niin antaa, niin äh, oon siis tässä elämässä saanut kohdata just sitä, että koko ajan sitä semmoista tieköhylkäämistä niin miesten puolelta ja sitä yksijäämistä. Ja se lähti siitä, kun äh, oikeastaan se malli, että tämä niin kuin, mä oon miettinyt sitä omaa niin kuin lapsuuttakin ja sitä, että niin kuin kuinka tietyllä tavalla raasti mulle näytettiin ensin, mä, mulla oli niin kuin isän kanssa tosi rakkaudellinen suhde. Niinkö, ja mä sain olla isän lähellä ja, ja koin semmoista niinkö, tota, siis rakkautta. Ja sit 12-vuotiaana isä minun silmien edessä sai tota, sydänkohtauksen ja, ja se vietiin, mä jäädyin aivan täysin, isä pyysi soittamaan ja mä jäädyin aivan täysin, mä ymmärrän nyt miksi mä oon jäätynyt, mutta tota... Sitten meille muutti, isä tuli kyllä kotiin, mutta meille muutti niin kuolema asumaan, siis silleen, että niin koko ajan puhuttiin, vaikka lääkäri sanoi, että on elinajan ennuste, on se ja se. Eli mä olen elänyt siinä sen tietyllä tavalla kaksi tiedätkö, polariteettia siitä, että mulla on ollut se, tiedätkö, se ihana hmm. isä ja maskuliini, mutta sitten kun se on viety pois, hmm. se on niin kuin, ja, ja siitä tiedätkö, kukaan ei osannut puhua siitä kuolemasta, pelosta, tiedätkö, meidän talossa meillä on niin asukuolema. Miten pitkä se oli se, siitä, kun sun isä sai sydänkohtauksen niin? Mikä, miten pitkä, mihin? Kuolemaan tai, on, tai... siitä meni pitkään vielä. Mä olin kolmikymppinen vasta sitten, että siis tosi okay. pitkään. Okay. Ja, mutta siinä tapahtui vielä se, että mä aloin, mä olin 12-vuotias silloin, 13, jotakin semmoista, niin mä en tiedä, alkoi se tiedä, naiseus, na, niin kasvu mm. naiseksi murrosikä ja muuten. Siinä tuli myös se kuilu että kun isä ei osannut siihen niinkö tuota, niin ja mm. mä koin ihan mieletöntä hylkäämistä ja mulle jäi se malli niin kuin, että, että mä oon syyllinen ja mun pitää miellyttää miehiä ja tehdä kaikkeni tiedätkö? ja sitten mä menin siihen tiekko liikaa maskuliinisuuteen ja mikä, mm. mikä mä niin kuin, mitä mun pitää olla. Mm. Mut sitten mä kävin vielä niin tota on ottanut muilta näkijöiltä apua auttajilta ja tämmöisiltä. Joo. Ja, sitten minulle tuli niinku se viesti sieltä, että sun isän kanssa sulla on ihan mielettömästi eläimiä. Totte Et aina, niinku, että isä ja tyttö, tiedätkö? Ja Joo. isä on lähtenyt jonnekin sotaan ja, ja tiedätkö, Ja se ei ole ikinä palannut. Niinku, niin se on niin, se, on, tiedätkö, se kaipuu ja se erillisyys niin on niin syvällä, se ei ole vaan tämän mm. elämän. Mm. Ja se tulee tosi pitkältä ja mulle niinku näytetään semmoinen niinku mielikuva, että jos mietitään, että niin kuin tässä elämässä, että meillä on vaikka iso vanhempien elämää ja sodan aikaa niin mm. me, ne isät ja ne on lähtenyt sinne niin kuin sotaan ja pois ja, ja naiset on jäänyt sinne kotiin. Niin tietyllä tavalla meillä on nyt se tilanne siinä, että ne, just niin kuin sanoit, että miehet on väsyneitä. Mm. Ihan, että me oltaisiin siinä tiedä, kun ne miehet on palaamassa kotiin. Ne on valmiita palaamaan kotiin, mutta jos ne niin saa vaan sitä rakkautta. Joo eikä niiltä odoteta mitään tiedätkö, urotöitä. Tiedätkö? Me mm. nyt hoitamaan lapset, me navettaa, me mm. tuo peltotyö, me tuota tuota. Niin, mä, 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 näin tuon semmoisena vähän niin meditaatioissa semmoisena kuvana, että ne miehet nimenomaan palaa sieltä rintamalta. Ne on, ne on, ihan rikki, ne Joo. on ihan väsyneitä, ne on haavoilla. Joo. Ja nyt se, mitä tapahtuu tässä maailman tasolla tällä mm. hetkellä, mm. niin mm. sitten siellä on se nainen silleen, ota vastaan minun mm. jumalatar-energiaa. Mm. Ja semmoinen, että ei pysty. <laughs> Etteikö se pysty niin kuin <laughs> tässä <laughs> kohtaa? Et, et sen Maskuliinin pitäisi saada nyt hetki levätä. Joo, se. Niin niin se oikeasti niin mm. painaa se rakkaan naisen sylinpää mm. mm. ja olla hetki niin kun heikko. Ja. Koska sitä ei ole saanut olla se maskuliini, ei missään kohtaa. Ja, ja se on sisään kirjoitettu se mieletön riittämättömyys meillä. Ja. Että Vaikka sitä voi aina kritisoida, että nyt tänä päivänä miehet on niin heikkoja. No mm. voi olla, voi mm. olla, että se on totta, mm. mutta me ei saataisi olla. Mm. Ja, ja me ollaan niinku, meillä on pystytty ikinä täyttämään sitä niinku sen suuren miehen kuvaa, mm. mikä meille on niinku asetettu. Mm. Ja sitten se riittämättömyys on myös aiheuttanut valtavan määrän kaikenlaisia semmoisia sivuilmiöitä, joka sitten mielletään toksiseen maskuliinisuuteen. Vaikka mm. niinku se, että mies ei pysty sitoutumaan mm. tai mies niinku vehtaa selän takana tai mm. jotain muuta. Siellähän on aina siellä taustalla Mm. on joku niin kuin, riittämättömyys, kyvyttömyys Niinpä. avata oma sydän, mm. kyvyttömyys antaa toisen avata sydän sulle. Mm. Eli ei pysty siihen, ei, mm. ei ole saanut kokea sitä niin kuin, mm. oikeasti sitä niin kuin, rakkauden eheyttävää voimaa tai pystynyt avaamaan sitä omaa sydäntään oikeasti mm. toiselle ihmiselle. Joo. Tai väistää sitä. Sun ei tarvitse no. tehdä sitä, kun sä vaihdat ei. kumppania kaiken aikaa. Niin, niin. Joo, tuo hyvä tuo väistäminen. Mm. Tota, jotenkin mulla vaan tulee semmoinen, että, niin, että me ollaan tietyllä tavalla me naiset tosi isossa roolissa tällä hetkellä, että just vaan niin, että se naisen rakkaus, mm. niin, että tietyllä tavalla ilman odotuksia, se on vaikeeta. Tiedätkö, oh. kun se matkatiekö itelläkin on niin pitkä siitä, että no missä se nyt se mies on. Ja välillä onkin, tiedätkö, onhan mäkin käynyt sen matka, että mä oon odottanut Joo. ja muuta. Mutta mun mielestä sekin on, että jos se jotenkin tuntuu pahalta tällä hetkellä, että ne miehet on nyt ne syypäät, koska ne ei ole ne ei kykene nyt avautumaan henkisesti ja ne ei voi tulla sinne kotiin, niin sehän on meissä naisissa oleva silloin joku asia, mikä pitää käydä läpi. Se, että me odotetaan siltä mieheltä sitä täyttymystä, joka tulee kotiin. Hmm. Eihän se tule ikinä ulkopuolelta. Eh. Ainakin mä puhun tosi paljon siitä, että kaikki on sun sisällä. Hmm. Niin, että kaikki, maailma on opettanut mulle sitä, että et jos sä odotat jotakin, niin sä tuut hmm. monesti pettymään. Ja kenen syy se silloin on? Hmm. Ei se ole sen vaikka miehen syy, joka ei sinne pysty tulemaan, vaan se, että mä oon itse luonut ne odotukset. Joo, ja tosi monestihan parisuhde on juuri sellainen, että ihmiset kokee olevansa puolikkaita. Mm. Ja se, että tuo toinen niin kuin täydentää mm. minut. Ja se on ihan väärä havainto mun mielestä. Mm -hmm. Vaan, vaan niin kuin se, että mä oon kokonainen juuri tämmöisenä. Joo, jo. Ja mulla esimerkiksi, kun mulla päättyi aiempi parisuhde, niin mä tein ihan semmoisen tietoisen päätöksen itselleni, että mä oon ihan ok sen kanssa, vaikka tämä olisi ollut viimeinen. Mm. Maallinen suhde mulle. Ja. Niin mä oon ihan fine tämän asian kanssa. Ja. ja mä menin sinne ihan sinne ytimeen, sinne kaiken sen kivun ytimeen, kaikkeen sen mitä mm. mä oon kantanut mukana. Mm. Ja, ja nostin sen sieltä pintaan. Ja, ja silloin mä tajusin olevani kokonainen. Mm. Ja kun mä oon kokonainen, niin kaksi kokonaista ihmistä voikin jakaa tarinan mm. keskenään, mm. jolloin ne. Niin kuin, mä annan tätä mun patteria sulle ja sä annat sun mm. batteria patteria mulle. Eli se on, se on vuorovaikutteinen mm. asia. Mutta me, me, ei olla puolikkaita. Kyllä. Joo. Me vaan toimitaan niin kun, vaikka feminiini- tai maskuliini energiasta käsin, mutta me ollaan kokonaisia silti. Ja me ollaan, me ollaan kykeneviä täyttämään jos haluaisin niin sen feminiinin ja maskuliinin mm -hmm. paikan. Mm -hmm. Mutta en mä ainakaan halua niin sitä feminiinin paikkaa täyttää itse. mä paljon mieluummin on sen niin kun, ihmiselle, joka on luontaisesti siinä. Joo. Mulla tuli jotenkin tässä viime aikoina semmonen, niin tästä tulee mieleen, niin tämä, että kun fysiikassa on ollut se, että niin jos tämä asia on tosi, niin tämä mm. on niin kuin, epätosi, että tämä ei ole olemassa. Niin kuin, ja se sen, mm. niin kuin, kuvaisi sitä, että niin kuin, jos tämä feminiini on tässä tosi ja se on olemassa, niin tämä, mm. tämä maskuliini ei ole silloin tietyllä tavalla, että ne poissulkee, tiedätkö, toisensa. Mutta mä oon niin ymmärtänyt jonkun verran kvanttifysiikkaa myös, niin kuin, mm. katson, että siellä tietyllä tavalla ne molemmat voi olla, tietkö yhtä aikaa tosiaan. Ja mulle näytetään se energia tässä vaiheessa, että ne niin kuin, alkaa, ne, tiedätkö, limittymään. Et, molemmat on tosia täysiä, tiedätkö, itsessään. Joo. Ja sitten ne alkaa kuitenkin tiiäkö, niin yhtymään. Ja tietyllä tavalla se on sitä, että me mennään kohti yksyyttä. Jotenkin niin kuin, että, kun täällä on nyt tämä niin maailma, missä me eletään, niin on dualistista maailmaa. tässä me ollaan on. nyt, tiiäkö, että sinä olet ihan erilainen tietyllä tavalla. Sä oot mies, sä oot siellä toisessa puolella. Mä oon nainen. Mm. Ja silti me ollaan yhtä. Niin kyllä. Niin, niin Miten se pystyy, lähteen lähtee niin limittymään mm. y ykseyteen yhdeksi? Kyllä. Joo, joo, I ihan, ihan juuri näin. No, noin mäkin sen näen. Ja sit se on, jos me katsotaan niillä vanhan maailman silmillä, niin se on tosi semmoinen paradoksaalinen. Esimerkiksi se, äh, aika monilla naisilla oleva se turvan kaipuu. Mm. Se halu suorastaan niin kuin sitoa se kumppani mm. itseensä Ja sitten taas miehillä, mikä tulee sieltä maskuliinin kautta, niin se tarve olla itsenäinen, tarve olla mm. vapaa. Mm. Mutta Mä itse asiassa, kun tuossa selitit tota niin mä tajusin, että nämä kummatkin asiat voi olla yhtä aikaa. Kyllä. Kun siitä poistuu se niin omistavuus ja semmoinen... Ja niin se kun... tulee taas sieltä ekon pelosta. Niin, tarvetta kertua ja joo. ekolla nimenomaan sitoo se toinen. Joo. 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 Eihän siinä pahaa, tiedätkö, niin siinä, tiedätkö, että yhteydessä ja yhdessä ei, olossa ei. ja siinä sinällään. Mutta se tietyllä tavalla pitää olla myös niin vapaata. Joo joo. Joo. Ja sitten, sitten, kun se on vapaata, niin noi virtaakin ihan luonnostaan, mm. että et se feminiini saa sen turvantunteen mm. ja se maskuliini kokee kuitenkin itsenäisyyttä. Mm. Eli se tietää jotenkin olevansa niin kuin vapaasta tahdosta siinä, että mä en ole pakotettuna. Mm. Mutta tiedätkö kuinka vaikeaa kun mä kerroin tämän oman tarinan siitä, että mulla on niin siellä sielun tiiäkö, syvälle juurutettu se, tiiäkö, että se mies lähtee ja se hylkää. Mm. Niin se hirve, no siis mullahan on ollut ihan mielettömät hylätykset tulemisen pelot ja joo. läheisriippuvuus ja näin, just siitä syystä, että se on niin muhun, niin kuin tiedätkö, Ja se on niin kuin, ollut pitkä matka, tiedätkö, löytää itsessään sitä, niin kuin, tästä turvaa ja, ja tiedätkö, että minä olen se kokonainen. Ja se ei on, se on tietyllä tavalla tosi raskasta, tiedätkö, elää semmoisessa, niin että sä ootat joltain toiselta sitä täyttymystä ja sä pelkäät hmm. koko ajan sitä, että se toinen lähtee, sit sä ootkin vajaa, tiedätkö, sen joo. jälkeen vaan että löytää se, että minä olen ihan koko ajan tässä omassa elämässäni, niin ihan tienkö, että se turva tulee, ja se on minussa, mm. se ei ole missään ulkopuolisessa. Silloinhan saatat pelkäämään sitä, että kun se lähtee pois, niin mä olenkin vajaa. Mm. Että ollut tosi, tosi, tosi suuri niin, tuota, oppikooli, ja uskon, että siellä alkaa olemaan jo jollakin tasolla niin, että ihan hyvälläkin puolella. Mä tässä itse asiassa sen työpajan jälkeen, niin mä näin semmoisen tuota, mielikuvan, et tota, mä en tiedä, kerroinko mä sulle siitä, mutta siinä näytettiin tosi syvä kaivo. Ja sä olit nähnyt kans jostakin, tiedätkö, vedestä ja kuusta, siellä tulee se feminiini-energia, niin, ja pimeydestä, niin tota, jot, jotakin mielikuvia olit nähnyt. Mutta siis se, että se kaivo on ja syvä ja se on pimeä, mä katson sinne ja siellä, mä tiedän, että siellä on vettä ja siellä on pimeitä. Hmm. Ja mulle näytettiin semmoinen, että se maskuliini niin laskee sen feminiinin niin sinne, tiedätkö, sillä köydellä sinne, tiedätkö, sinne kaivoon. Ja, ja se, että ö, luotanko mä siihen että se maskuliini nostaa mut sieltä myös ylös, koska se, se mm. ei ole tiedätkö, minkään muun varassa sä jäät muuten sinne, jos ei se niin nosta. Ja ensin mä ajattelin, että se on se mies, joka mm. tulee mun elämään, joka tekee tämän työn. Joo. Ja sitten mulle tuli viestiä, että ei se itsessä ole ensisijaisesti se mies, vaan se on sun isä. Eli mm. se isäsuhde, joka on, me puhuttiinkin tuossa, että se on ensimmäinen niin rakkaussuhde naiselle Joo. ja tytölle, että se isä. Ja sitten mä niin haluan ehkä katsojiltakin kysyä silleen, tai että kysykää itseltään, että onko sulla niin semmoinen suhde sun isään, että jos sun isä laskisi sut sinne kaivoon, mm. niin tunnekset että se nostaa sut ylös? No mullahan ei ollut ennen sitä mm. tunnetta, ei todellakaan ollut. Mm. Ja mun isä on kuollut siis reilu kymmenen vuotta sitten. Mähän, mulla mm. on yhteydet ylös, että me ollaan keskusteltu kyllä ja kaikki, tiedätkö, energiatasolla, Joo. niin. Niin, niin to, toiminut ja sitä työtä on tehty tosi paljon sieltä tiedätkö, isää miesvihasta asti tiedätkö, mm. ja siitä miksi sä hylkäsit ja, ja mm. näin. Niin kuin, tosi pitkä matka siinä on ja nyt musta alkaa tuntua, että se on vähän niin kuin musta, mulle sanotaan sanana niin kuin isän kanssa semmoinen kuheruskuukausi tiedätkö, tällä hetkellä menossa. Mm. Se, että mä alan tiedätkö, luottaa isä sinuun. Mm. Mutta kun se on niin syvältä sieltä monesta elämästä, niin, että se isä on lähtenyt sinne sotaan ja se, ja se ei Mitä ole ikinä he... tullut takaisin. Joo. Niin se ei ole vaan niin kuin, sen takia mä jäädyin siinä hetkessä, kun se oli se sydänkohtaus. Koska se, se tuli se hetki, että nyt se isä lähtee. Mm. Nyt se taas lähtee. Se oli minun täällä syvällä ja se ei tuttakaasi. takaisin. Mutta tässä elämässä sen piti mennä erillä tavalla ja, ja näin. Toi on kyllä tosi iso, iso, iso niin kun oivallus ja, ja iso näky, koska se, se nimenomaan se isäsuhdehan on se. Pienen naisen ensimmäinen rakkaussuhde. Ja toisaalta toisipäin sitten miehelle, niin mä niin. uskon, mä en tietenkään, mä oon sanonut tästä, mä en ole pystynyt enää varmaan vuoteen puhumaan enää. Ennen mä niin, ohjasin ja, ja tein just YouTube-videoita ja Joo. näin niin isolle sille porukalle. Miehet Joo. ja naiset oli samassa, mutta en mä ole pystynyt enää tiedä, puhumaan. Me ollaan eriytymässä, tietyllä tavalla löydetään se voima siellä Joo. omalla kentällä. Niin mä en pysty puhumaan enää miehen suulla, enkä mä tietenkään mm. varmaankin ikinä, mutta se on ollut semmoista samaa energiaa ja tämmöistä, mutta me ollaan alettu niinku voimaantumaan siellä omalla kentällä. Niin tietyllä tavalla teille miehillekin, niinku, että se on varmaan sitten se äitisuhde on, tiedätkö, joka on se toisaalta avain myös siihen, tiedätkö, rakkauteen ja rak rakkaussuhteeseen. Aivan ehdottomasti on, mm. aivan ehdottomasti on. Joo, joo, ja, ja sitä, se, se on mulle niinku auennutkin tässä niinku useita vuosia sitten, mm. et se on myös se äitisuhde sellainen, mitä miesten pitää katsoa. Mm. Ja sitten sekä miehet että naiset vois vähän niinku tutkailla, että minkälainen se on ollut se vanhempien parisuhde, mm. koska sieltähän se tulee se, se ydindynamiikka, mm. se, se kodinomainen tunnelma. Että jos me vaikka niinku huomataan, että me päädytään aina semmoisen ihmisen kanssa vaikka yhteen, joka ei ole emotionaalisesti läsnä. Mm. Niin sit voi vähän niinku miettiä, että hetkinen, millainen suhde mulla oli vanhempi, Niinpä. millainen oli isä tai äiti. Mm. Koska se on, se on se malli, mikä me tunnetaan, me tunnistetaan, että mm. tuossa on jotain kodinomaista, Kyllä. ja, ja sitten se vetää meitä puoleensa, vaikka se olisi jollakin tavalla toksista. Mm. Niin se on kuitenkin se meidän syvin, mikä me ollaan koettu ja, ja. opittu siihen, että tämä on se tapa, miten olla täällä. Ja, ja tuosta vedestä piti sanoa, siis mähän näin, mä sanoin sulle, että se, oli, se oli meditaatiotila, oli tämäkin. Mm. Niin oli siis öinen vesi. Mä kysyin myös, että mikä, niin mikä on mulla tällä hetkellä sisällä, mm. että mikä siellä on. Mm. Niin mä näin veden, joka oli niin ku, öinen vesi mm. ja siinä oli kuun ja mä menin uimaan sinne. Mm. Eli mä itse upposin siihen, niin ku, ja. siihen öiseen veteen. Ja. Ja, et mun täytyy kohdata se, että mun täytyy mennä sinne ja se on varmasti toi... Niin ku, Antautua siihen uuteen. Ja, ja, ja sille feminiiniselle kentälle. Jos me mietitään, Joo. siellä on elementtejä. Vesi on feminiinistä energiaa. Ja Joo. siellä on kuu, joka Joo. on feminiinistä energiaa. Pimeys on feminiinistä energiaa. Niin, ja sitä avataan nyt sitä ovia, tiedätkö, niin sinne feminiiniselle niin kentälle ja maailmaan. Ja hmm. se, mitä mulla tuli myös siellä niin työpajan jälkeen, niin... Se just, että se maskuliininen kenttä ja se, että me ollaan suoritettu, tehty. Me niin kuin kuvitellaan ja ollaan ajateltu ennen, että me saadaan se rahaa. Ja niin kuin mm. onkin tapahtunut niin kuin siinä, että mm. me tehdään tosi paljon töitä. me on opetettu siihen, että... Niin Raatamaan. Joo, joo. Mm. Ja se on niin kuin täysin kuiva se kenttä jo se, niin kuin, että meille, jotka tehdään tätä henkistä matkaa. Ehkä siellä toimii vielä tietyillä ihmisillä se juttu, mutta ei niin kuin meillä. Ja mm. siellä on avautumassa se feminiininen kenttä ja... Mm. Siellä mulle sanottiin, että siellä on niinku keidas, siellä on portti Edenin puutarhaan. Siellä sanottiin, että naisen kohtu, sehän tuli siellä myös meditaatiossa on keskiviikkona, että nainen kantaa niinku ko kohtu on niinku äitimaan sydän. Mm. Mutta se tuli vielä sen jälkeen, niinku, että se on niinku kraalin malja, mm. on se naisen kohtu. Ja tietyllä tavalla naisen pitää ensin, en tiedä, mä oon itekin tässä vasta nyt, niinku, että tämä on tämä kenttä, minne mä oon menossa itekin. Mm. Eli tutustumaan siihen. Mm. Mutta se on niin että, mies ei tietyllä tavalla pääse sinne ilman naista. Ei että niinku sinne se, et näytetään, että se nainen tekee ensin sen työ, sitten se ottaa miestä kädestä kiinni. Joo. Ja vie sen myös sen miehen sinne. Ja siellä näytetään niinku se, että se portti sinne Edenin puutarhaan, siellä näytetään niin käärme, joka on niinku nukkumassa. Mm. Ja, ja tuota, mutta se on se, niin kuin, ja se tietyllä tavalla kundalinienergia, naisen mm -hmm. saktienergia. Niin se näytettiin myös, että se nainen ei pysty sitä yksin, tietääkö käärmettä sieltä. Niin kuin, se mm -hmm. näytettiin, että se nostetaan sillä maskuliinisella energialla ylös sieltä. Mm -hmm. Ja mm -hmm. sitten se aukeaa se tiekkö, ne Edenin puutarha, ja se on semmoinen paikka, niin kuin, että, että siellä meillä ei ole oikeasti niinkö pulaa. Meillä vaan pitää luottaa siihen, niinkö, mm. että femiini-energia myös toimii silleen, että niinkö sitä vaurautta, runsautta tulee. Se ei mm. ole se vaan se, että me tehdään siinä maskuliinissa ja sitten sitä tulee. No kun tämähän se on se paradoksi tässä. Ja, ja siis niin kuin, me kaikki, niin kuin me kummatkin tiedetään, niin tosi monet ihmiset, jotka on tehnyt henkistä työtä, vaikka mm. näkyvästi mm. viime vuosina. Tosi monet on väsyneitä mm. tällä hetkellä, mm. koska se energiamuutos on myös raju. Mm. Ja se tapa, millä me ollaan vaikka tehty asioita, niin se ei, ole heti, se ei käy hetkessä se uuden mm. vastaanottaminen. Mutta että jos pyrkii sillä vanhalla energialla toimimaan, niin se ei enää toimi. Mm. Ja, ja toi on nimenomaan toi yhteistyö ja semmoinen symbioosi. Mulla tuli tänä aamuna, kun mä kirjoitin tuossa, noita aamuajatuksiani ylös, niin mä tajusin myös, että nainen, feminiini, no, mä nyt, nyt niin kuin se, se, yhdistyy mulla niin saamattomasti, ennen kaikkea nainen, mm. niin nainenhan on siinä niin kuin elämän ja kuoleman rajalla, just sen kohdun kautta, mm. se, että sä, sä, oikeasti tuot sen elämän tänne maailmaan sinun kautta. se mm. Sä tarvit minua niin kuin sitä maskuliinienergiaa sen elämän alkuun saattamisessa. Mutta nainen on se portti, Joo. jonka kautta se Joo. maailma olento tulee tähän, niin kuin, joo, tähän, tähän, keholliseen kokemukseen. Mm. Ja, ja, toi resonoi mulle jotenkin tosi paljon, että tuohon kundaliinin nostattamiseen, niin siihen tarvii sitä, sitä maskuliinia ja siihen niin kuin se, se elämänvoiman herättäminen. Et meillä on niin kuin omia erityistaitoja, jos joo, niin voi sanoa. Ja, ja, ja et me ja tarvitaan me toisiamme. Enää, joo, me ei voi enää toimia tiekö yksi. Mm. Sehän on tullut, no mulle on tullut, Samulille on tullut viestiä, että ei, voi, tie, joo, et ei, ei voi enää toimia tiekkä, yksin. Sen takia mm. mekin ollaan tiekkä, tässä. Joo. Me tarvitaan toistemme peilausta, me tarvitaan toistemme tiekkä, apua ja minä pystyn antaa jotakin naisena, mm. sinä miehenä. Mm. Joo, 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 ei pysty kantamaan sitä taakkaa enää yksin, mm. mikä on energia, se, että mm. mä otan koko maailman kannateltavakseni. Ja. Niin mä oon myös huomannut, että ei, mä, mä paljon mieluummin nykyään puhun ihmisten kanssa mm. kun se, että mä yrittäisin vaikka niinku yksin puskea jotain ajatusta ulos. Joo. Että on, musta totta kai, jos mulle tulee joku niinku kristallinkirkas ajatus, että tämä mä haluaisin puhua ihmisille, mm. niin mä saatan kuvata videon, mutta musta on paljon kivempi jutella toisen ihmisen mm. kanssa. Kyllä. Ja sä tuot tähän jotain sellaista, mikä ei tulisi mulla ollenkaan mieleen mm. tuoda itse. Kyllä. Ja sitten me päästään jonnekin paljon pidemmälle yhdessä. Kyllä. Näin se on. kuin mitä erikseen. Joo. Mutta siellä on nyt, niin siellä just, on itsellä tunne, että se, on, niin kuin se erillisyys on tietyllä tavalla loppumassa. Me ollaan, niin kuin, tiedätkö, siellä tuli meditaatiossa, että kääntymässä toisia vasten. Itse asiassa mm. tämä laittoi mut vähän polvilleen ja nöyrtymään naisena, kun sä sanoit siitä just, että, niin kuin, että kun naiset kuvittelee ja ajattelee ehkä, että ne on nyt perille mm. ja ne on jo heränneet ja muuta ja, ja miehet nyt on niitä, jotka herätkää nyt, ja Ja, vähän. Niin, mutta tämä laittoi minut pikkusen polven. Mä oon aika nöyrä, ja kun mä oon oppinut se, että menee sisälle ja kuulostele, mikä tämä juttu on. Ja tota, siinähän tuli meditoatiossa, sitten, niin kuin Samuli siinä sanoi sitten myöhemmin, että mies on niin kääntynyt jo naista mm. kohti. Että siellä on mieletön joukko, niitä miehiä, jotka oottaa. Mutta mä on uskon... Valmiita. Mm, ne on valmiita. Mm. Ja, ja tota, mutta ei ne voi tulla sinne tiiäkko, kotiin, sinne, tiiäkkö, jos ne, siellä on tosiaan hirveitä odotuksia tai muuta. Ja se laittoi niinku, mut tosi paljon isoihin prosesseihin se, tiäkö, mm. että, että ai, et, oikeesti, oikeasti. Et, niin vähän, mm. vähän niin kuin, että piti, piti, muuttaa vähän niin ehkä omaa ajattelutapaakin. Ja... Joo. Et kun se, se on tavallaan niin kuin käänteinen, mitä, mitä tässä niin kuin ehkä maailmantasolla mm. näyttäytyy. Se on just sillä fyysisellä tasolla. Niin. Se näyttäytyy erillä tavalla. Niin jo. Naiset tekee tosi paljon työtä ja, ja no. nä, näyttävästi ja muuta. Ja sitten niin kuin, mulle tuli jopa semmoinen tunne energioissa, että Maskuliinit onkin yhtäkkiä tiekkö. Mistä ne tuli tiekkö? Ne menikin siihen tiekkö eteen. Tai ei tässä nyt tosiaan kilpailu, mutta just se, että kun mä niin koen sen, että se on koko ajan sitä, että maskuliini edistyy. Feminiini mm. tiekkö on vaikka täällä ja sitten se tiekkö taas nostaa se maskuliini tiekkö ja sen energia. Sitten on femiiniinivuoro tiekkö. Me tehdään mm. semmoista niin vuorovetoa tässä koko Juhu. ajan. Joo ja tämä on hämmästyttänyt. Tästä me puhuttiin Samulin kanssa tuossa niin kun puhuttiin tossa, että maskuliinilla ja feminiinilla on erilaisia erityislahjoja, mm. niin mä uskon, että feminiinilla on se sydämen parantava voima. Se mm. on semmoinen tosi, tosi voimakas. Mm. Mutta maskuliini on ihan uskomattoman intuitiivinen. Mm. Ja se onkin hämmästyttävä juttu, koska myös niin kuin monet naisethan pitää itseään tässä maailmassa niin kuin hyvin intuitiivisina. Mm. Mutta mä yhtäkkiä mä tajusin tänne, että ei niinhän se on. Koska mä oon tosi paljon haastatellut myös niinku taiteen tekijöitä ja urheilijoita, joukkueen lait. Mm. Se on täysin intuitiivinen. Siinä luetaan sitä tilannetta, toimitaan sen Joo. mukaan. Sitten mä ajattelin, yhtäkkiä mä niinku näin semmoisen metsästäjän. Sunhan mm. täytyy olla 360 astetta hereillä. Mm. Mitä tapahtuu sun ympärillä? Joo. Ja tämä on meillä niinku ihan hirveän vahva. Ja, ja semmoinen kyky, niin että et nimenomaan kun sulla on joku <laughs> parannusvarpu tuolla, niin silleen, että mä tunnen, että sä aiot jo tehdä jotain. Niin, et niin. miehet aistii sen niin kilometrin päästä, että onko se nyt alkamassa parantaa mua. <laughs> et me, meillä on se niin kun, aistimisen kyky. Tosi voimakas ja tosi herkkä monilla miehillä. Mutta no, jos me mietitään näitä, niin kun, mä tykkään tosi paljon just näistä neljästä elementistä, jotka tietyllä tavalla meillä pyörii horoskoopeissakin. Että Joo. siellä on niin ilma ja vesi ja, ja, ja tota, tuli ja maa. Joo. Ja tota mulle näytettiin jossain vaiheessa taas tuotiin tuota viestiä, että maskuliininen energia on tietyllä tavalla tästä, sydämestä, niin se avautuu kolmiona niin ylöspäin. Joo. Ja siellä maskuliinikentällä, niin siellä on se tuli ja ilma. Että ne on Joo. niitä, tiedätkö, maskuliinisia elementtejä. Ja taas naiseus, feminiinisyys avautuu tuonne pimeyteen. Niinkö, mm. Ja kolmioksi alaspäin. Ja siellä mm. on niinko, maa ja vesi. Ja just kun äsken mm. puhuttiin siitä vedestä, niin se on sitä feminiinistä niinkö, kenttää. Mm. Niin just kun sä sanot ton, niinko, että just se intuitiivisuus, mm. niin sehän menee, tiedätkö. Ylöspäin. Niinhän se menee. Mm. Ja tietyllä tavalla just se, että... Mulle näytettiin siellä, että kolmi on kärjissä Siinä, että jos me otetaan nyt tämä maskuliininen, mm. niin, niin tuota, siellä on tietyllä tavalla siellä on yksi kulma on se feminiinisyys, jo. Niin Joo. Yksi on maskuliini, ja kolmi on kärjet yhdistyy täällä, ja siellä on sisäinen lapsi. Mm. Ja mä oon pitkään puhunut siitä, että ja mitä meillä yhteiskunnassa yritetään tehdä, että mihin meillä yritetään iskeä, niin just siihen, tiedätkö, pyhään kolminaisuuteen. Se ei ole mikään isä, poika, pyhä henki, koska sieltähän tulee heti maskuliinit isä ja poika. Mm -hmm. Että sekin on yhtä kusetusta, mm -hmm. vaan niin kuin mikä se on minun mielestä se pyhi yksikkö, niin se on niin perhe. Siellä on se äiti, mm -hmm. isä ja lapsi. Mm -hmm. ja, ja meissä sisällä se on se pyhä feminiinisyys. Meidän mm -hmm. äiti energia meissä pyhä maskuliinisuus, isäenergia mm. ja se meidän sisäinen lapsi. Mm. Ja sitten mulla tulee myös se, että kun ne kolmion kärjet, ne, ne näytetään sydämessä ja sisäisen lapsen, että niin siellä on molemmilla ne sisäiset lapset, Et se, että miten me pystytään toista kohtaamaan, niin äh, mulla on tullut myös sitä, että esittelee toiselle, ja just pari niin mm -hmm. parisuhteessa vaikka, niin esittele itse niin sille toiselle se sun sisäinen lapsi. Tämä on muuten ihan, ihan uskomattoman niin kuin ei voi sanoa, että järkeen käypä, vaan siis, siis to, mä tunnen tuon sydämessä, koska ajattelepa sellaisia niin taaperoita, tyttö ja poika, mm. miten lähellä ne on myös toisiaan. Mm. Joku semmoinen vuodenikäinen. Niin. niin. Niin se, se ihan se pieni sisäinen lapsi, niin siitähän se lähtee. Se, ne kolmi on kärjettä just yhdistyy mm. siinä. Ja, ja sitten ne lähtee siitä niin erkanemaan jollakin tavalla ja. siinä matkallaan. Joo. Ja sen mm. sydämen kautta meidän pitää kohdata. Se on se siltatiakko maskuliini ja feminiinin välillä. Ei ole oh. enää muuta vaihtoehtoa. Joo. Ei ole odotuksia, ei ole syyttelyjä, ei hmm. ole, tiiäkkö. mulle tuli tuossa tuli muutama päivä sitten niin tää, tota, mieleen, niin, että kun tuossa uunossa on se, kun se Elisabeth ottaa sitä uunoa, niin <laughs> ja sitten se sanoo, että missä sitä on taas luuhattu. <laughs> niin sillä energialla ei voi niin, sitä miestä, tiiäkkö, lähestyä. Se, se ei nyt toimi tässä Ja kautta. ehkä ne miehetkään ei ole enää niitä uunoja niin, että ei. ihan täysi, että se ei ehkä ole sellainen niin ainakaan itselle silmiin niin tuota, täydellinen maskuliininen uuno, että tuota. ei se on semmoinen mä, mä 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 luulen niinku ja sitten kun se, se löytyy se feminiini ja se löytyy se maskuliini niin äh, nehän on hirveän niinku sit juurevia kuitenkin kummatkin. Mm. Siinä niinku mm -hmm. et, et et siinä on niin kuin semmoinen en mä tiedä siinä vähän semmoinen pyhävirtaus niin pyhä virtaus toimii. Joo. Täysin siinä kohtaa niin kuin, täysin täysin saumattomasti. Mutta jotenkin, kun sanoit tuosta juurista, niin mulle heti näytti mielikuvan, että meillä pitää ne vanhat, sieltä maaperästä, niin vetästä ne juuret pois. ja ne poissa. Ne ei enää toimi. Sieltä ei tuu, sitä, että me kukoistetaan. Mm. Vaan nyt niin siirrytään niin uuteen paikkaan ja sitten tota, juurrutetaan uudelleen. Joo. Pitäisikö meidän tähän, tähän tuota loppupuolelle vielä ottaa ja jotain tämmöisiä ajatuksia, kun ihmiset aina kaipaa tosi paljon käytännön Mullekin aina sanotaan, että missä käytäntöön, mm -hmm. <laughs> kun mä, jotenkin, mä, mä ehkä niin kuin jotenkin ajattelin, että jokainen löytää itse sen mm -hmm. käytännön. Mutta se, mikä mä voin sanoa itse miehenä, mikä on parantanut mua ja mikä on ollut todella kivulias, niin katsoa sitä, että miten mä en ole pystynyt avaamaan sydäntäni sille naiselle. Mm -hmm. Niille kumppaneille, yeah. tiedätkö, niin treffikumppaneille. Mä, me pidettiin Tuomas Kytömeen kanssa tuossa Vääriä ajattelija podcast, mm. niin mä sanoinkin, että voi kun mä voisin esittää anteeksi pyynnön kaikille mm. naisille, joita en koskaan ollut, mm. että miten vajaamaa on ollut siinä mm. kohtaa. Että mä en ole pystynyt avaamaan sitä sydäntäni. Ja mm. silloin kun mies ei pysty avaamaan sitä sydäntää, niin se väistää. Yeah. Se, se väistää sitä, koska nainen on monesti valmiimpi avaamaan sen sydämen. Niin se on meidän niin kuin, maskuliinin myös se iso, että me pystytään niin vastaanottaa. Ja, ja tällä hetkellä kun me ollaan väsyneitä, että me pystytään olemaan haavoittuvia sen naisen edessä. Mm. Koska sitä meille ei myöskään ole ihan hirveänä suotu. Mistähän se johtuu, että mies ei pysty, niin se kiinni siitä, kun mä en taas pysty miehen puolesta, kun mä mietin, että miksi mm. naisella on vaikea, tiedätkö, vaikka luottaa, niin mun mielestä se on just sitä, että tuleeko se sitten syvimmiltä siitä, että mies on aina lähtenyt jonnekin, tiedäkö, metästysreissuille ja, ja tiedäkö pois ja muuta. Itsellä on ainakin se, että niin syvä tunne, että se hylkää minut. Mm. Joo. Ja mä en uskalla, mä, vaikka mä en kuinka yritän niin kuin luottaa ja mm -hmm. näin, niin, mutta tässä käy pahasti. Niin, ja sehän vaatii feminiinilta ihan valtavaa turvaa niin kuin itsessään sietää sitä, että se maskuliini on nyt vähän väsynyt. Niin, tai se, se lähtee niille metästysreissuille, mm. tai se lähtee, tiedätkö, miesten kanssa jonnekin, tai mm. se niin kuin, sitä, että niin kuin, sitä mä oon tässä itse mm. kasvattanut itsessäni sitä, että se turva on minussa. Kyllä. Tähän muuten vielä pakko sanoa yksi juttu, mikä mulla tuossa tuli mieleen niin vielä aamulla, että tuota, just tästä sisäisestä lapsesta ja muuten mm. siitä omasta turvasta, mitä mä oon niin kehittänyt tai tuo, tuonut itselle, niin semmoinen mielikuva mulle tuotiin joskus tai tuotiin jostakin viestiä, että silloin kun meillä joku ulkomaailmasta vaikka triggeröi, niin vaikka mm. me ollaan parisuhteessa, siinä on vaikka se mies, tai kuka se sitten onkaan sieltä ulkomaailmasta, Joo. niin mulle niin sanottiin, että se on niin se sisäinen lapsi siellä, joka meillä on siellä kehdossa. Ja se joku ulkone on tiiäkkö, tullut sieltä ja potkassu vähän niin sitä kehtoa, sillä se lapsitiekko alkaa parkumaan. Mm. Silloin hätää. Mitä me yleensä tehdään, kun ulkoa tulee tämmöinen potku tai trikkeri, niin me halutaan syyttää sitä, joka kävi potkaisemassa. Joujou. Ja mikä meidän tehtävää olisi? Meidän pitäisi kääntyä sen lapsen puoleen, mennä siihen meissä olemaan maskuliin energian, tehdä heti suojat ja turvat, ettei tule lisää, tiekkö sitä potkua. Mm. Ja sitten se tulee se nainen siihen, ottaa sen vauvan, tiekkö. Ja, ja rakastaa ja näkee ja kuulee sen itkun ja sen hädän. Ja, ja sitä työtä mä oon itteni kanssa niin tehnyt, että minussa itsessään on tämä isä ja äiti, jotka pystyy sen tekemään sille sisäiselle lapselle, kun silloin on hätä. Mutta sitten me ollaan menossa mun mielestä sille kentälle, että niin esimerkiksi, että pystyksää sen just sen sisäisen lapsen, kun silloin se hätä ja haavat, niin myös kun se toinen ihminen, vaikka se mies siinä mm. on, niin... Kuin, niin et Toimiiko se vielä silloinkin? Kun... Silloinhan se... mulla toimii se jo, kun mä oon yksin. Mm. Mulla toimii se, mä pystyn pääsemään tosi nopeasti jo semmoiseen rauhantilaan ja hyvään tilaan. Mm. Mutta mitä sitten, kun se näkee se toinen ihminen, tiedätkö, sen sisäisen lapsen parkumisen ja haavat ja kivut ja muuta, kun siellä on triggeröinyt. Mm. Ja se meillä on niin mun mielestä kohdattavana myös tässä. Mm. Niin, ja oppia luottamaan siihen, niin kuin, että se toinenkin pystyy kohtaamaan sen lapsen, jos se on tehnyt sen oman sisäisen työn. Mm. Ja se, se onkin just, että minä naisena sanoisin, että minun pitää luottaa siihen maskuliin, että se on myös se turva. Se, jos mä päästän sen sinne, että mun rajojen sisäpuolelle, mm. niin se ei saa tiedäkö, sitä sisäistä lasta enää, tiedäkö, että se vielä itkettä sitä lisää. Mm. Et ja... Se on just se, että kun se maskuliini niin mä menen sinne kaivoon, mm. että nostaako se mut ylös? Onko mä turvassa? Kyllä. Mutta aika isoja vaatimuksia tietyllä tavalla niin kuin myös miehille, mutta tota... On, on. Ja, ja samalla naisille, koska se ihan sama juttu siinä tulee. Mä, mä oon mm. sen pikku Antin kanssa tehnyt töitä mm. niin kuin yli 15 vuotta. Mm. Ja ollut sille se nimenomaan turvallinen isä ja äiti mm. tarpeen vaatiessa. Mm. Että mä oon tajunnut, että munhan se täytyy olla se mm. turva tänä päivänä. Mm. Ja että mä pystyn parantamaan siellä ihan mitä tahansa, menemään mihin tahansa mm. kipeeseen muistoon. Mm. Mutta sitähän se luottamus on, että säkin näet sen pikkuantin mm. yhtäkkiä mm. ja miten sä niin kun mm. reagoit siihen. Mm. Et, et se tulee se sama asia, että pystyykö sä olemaan turvallinen mm. sille. Mm. Et, et, et isot vaatimukset, mm. tai ei, ei se ole vaatimus, vaan iso luottamus Kyllä. vaaditaan niin toisaalta tässä hetkessä, Joo. mutta kun sitä parannemistakaan ei pysty suorittamaan loppuun yksin. Ei. Sä tarvitset toisen mm. ihmisen siihen. Ja monestihan sanotaan, että parisuhde on se peili, Kyllä. jossa sä pääset sinne kaikkein syvimpiin kipuihin Kyllä. käsiksi. Kyllä. Ja niin kuin mä taisin itse siinä puheessani sanoa, että kun tämä, mä nyt en muista, puhuinko mä siinä, siinä tuota, meidän Turun tilaisuudessa vai tuolla Halolla päähän festareilla, mutta kun myös semmoinen, jos sanois, että semmoinen valaistumisprosessi, niin se on myös kollektiivinen matka. Mm. Että en mä voi vapautua, jos et sä vapautu. Mm. Ja, ja Tämän takia mä puhun anteeksi annosta ja irtipäästämisestä, että mä en voi jättää myöskään sua syyllisyyteen, mm. koska silloin se, se ei onnistu. Mm. Et me ollaan voitu sitä henkilökohtaista puhdistustyötä tehdä paljon, ja monet ja. meistä onkin tehnyt. Mutta nyt tämä täytyy niinku ulottaa. Tämä ei, oo enää ei ole enää yksilösuorita tässä kohtaa. Ei. Joo, ja mä uskon, että se tapahtuu pikkuhiljaa silleen, että ne, jotka siellä maskuliinit ja feminit pystyy nyt alkattijakka tekemään siellä etulinjassa sitä, niin, niin sitten pikkuhiljaa se porukka vaan kasvaa ja kasvaa. Oh. Me luodaan uh -huh. jotenkin uudenlaiset ehkä niin kuin just tähän maskuliinisuuteen, feminiinisuuteen, parisuhteisiin, mitä me Joo. näytetään esimerkkiä meidän lapsille, ja Joo. se muuttuu pikkuhiljaa sukupolvi kerraltaan. Niin kuin Joo, ja jos me niinku tä tässäkin asiassa päätetään olla etulinjassa, siis tähän on ollut jotenkin koko tämä 2020 luku tässä, mm. niin tämä on haastanut meitä semmoiseen, että ollaanko me valmiita ottamaan se paikka. Mm. Sitä on hyvin niinku tarjottimella tarjottu niin monissa eri asioissa, mm. että ootko sä valmis astumaan Joo. siihen, kuka sä oot? Mm. Ootko sä valmis tulemaan näkyväksi? Mm. Uskallatko sä tulla näkyväksi? Uskallatko sä puhua? Ja. uskallatko sä seistä vaikka omassa totuudessa, Kyllä. niin nyt myös, jos tässäkin päättää niin kuin etulinjaa vetää tässä niin kuin maskuliinin ja feminiinin eheytymisessä, mm. niin se vaatii meitä myös muuntumaan, mm -hmm. koska muuten mekin tiputaan. Mm. Että et me ei, jos me pidetään vanhan maailman energiasta mm. kiinni, niin me ei jakseta, mm. me mm. ei mm. jakseta, että me, et sit se on niin meidän tehtävä napata tämä uusi juttu myös haltuun niin kuin Kyllä. mahdollisimman äkkiä. Kyllä, ja mä uskon siihen, että se ei riitä pelkästään, että me tiedostetaan tämä, me puhutaan nyt tässä, mm. niin, että me tiedostaan tosi paljon asioita, vaan meillä pitää alkaa luomaan, tiedätkö, meidän itsemme kautta sitä, meidän pitää uskaltaa, tiedätkö, mennä sinne, tiedätkö, niihin parisuhteisiin ja avautua Juh. sille rakkaudelle ja Joo. Niin, että se niin kuin, muuttuu se maailma meidän niin kuin, tekojen kautta. Joo. Ei sen kautta että me vaan puhutaan. Ja ja myös se asia että kun se tulee se maskuliininen ja feminiininen se pyhä kohtaaminen se turvantunne, se mm. missä me virrataan vapaana. Mm. niin siellä sitten nousee vielä ne viimeiset mm -mm. kakat Ihan mitä varmasti. siellä on. Ja, ja sitten niinku, niitä joutuu niinku yhdessä kattoo siinä mm -hmm. kohtaa. Joo. Ja se on se turva on siinä Joo. Tiedätkö se, se on oltava läsnä. Oh. On. Joo, en tiedä, antako se jotakin, tiedätkö, työkaluja tai muuta, mutta tuota, niin. ainakin itsellä on se, että niin luokaa sitä rauhallista omaa tilaa. Et kun sieltä alkaa joku tunne tai tuntemus nousemaan, niin siellä on tulossa joku, joka haluaa tulla sulle nähdyksi. Niin. Kuuluksi, että niin luo sen tilan sille, eikä täytä sitä tilaa jollain tekemisellä ja askarteluilla ja muuta. Joo. Tuota, sillä pääsee jo, jo niin pitkälle. Onksulla nyt kun sä oot tämä feminiiniedustaja tässä, mm -hmm. tässä meidän leikissä, niin onko sulla sinne feminiinienergian tai naisille jotain vielä? No, mulla terveisiä. Mä... Mulla oli toi miehille, että avatkaa sydän, ottakaa, mm. uskaltakaa avata se sydän sille naiselle. No varmaan se, että ole nainen sit siellä sydämessä, tiedätkö? ole siellä rakkaudessa, tiekä. Jos te avaudutte, tiedätkö, sille, niin sitten siellä vastapari on se, että. Niinkö... Mm. Mutta mut, mut tota, mähän teen, mulla oli viime että talvena oli siis semmoista, jossa me käytiin äitihaavaa läpi, et kursseja ja muuta. Et mulla mm. on niinku tullut tässä semmoinen, että on, on, tulossa varmaan jotakin, joka liittyy siihen isähaavaan ja, ja tota, niinku isäsuhteeseen, että me tietyllä tavalla pää, päästäisiin. Mähän käyn kaikki aina nämä niinku itteni kautta läpi mm. ensin. Ja sitten mä, niin, mä joskus mietin sitä, että miksi te annatte mulle näin paljon tätä kakkaa, tiedätkö, elämään. Niin just se, että kun itse sä kautta tiedät, kun käy kaikki läpi, niin sitten sä pystyt niin, auttamaan muitakin. Kyllä. Niin jotakin siellä on niin, tulossa varmaan niin, just tähän, että meillä pitää siellä omalla naisten kentällä ensin niin, oppia tukemaan toinen toista naista, nostamaan toista naista siihen omaan mm. niin, kukoistukseen ja, ja mikä se kelläkin on se oma tehtävä täällä. Ja, ja et, Meillä pitää siellä kentällä voimaan tuon nyt. Mä koen, että mm. meillä on se menossa nyt tosi isosti. Joo, tosi, tosi iso juttu. Ja, ja niinhän se aina on, että jokainen parantajahan on haavoittunut parantaja. Mm -hmm. et, et se kakaat tai ne, mm -hmm. ne kivut, ne haavat, niin nehän on pakko meillä olla, mm -hmm. koska ne on myös se, se, se kokemus, mitä kautta me pystytään niin auttamaan toisia ihmisiä. Mm -hmm. Kyllä. Että se on tosi iso, iso Kyllä se juttu. on vähän niin kuin mä mietin kätilönäkin, näki, että tuota, ei se välttämättä, jos sä olisit kätilö sanoisit, että kyllä mä tiedän, miltä susta tuntuu, tie, kun se lapsi mm. syntyy, niin ei se välttämättä niin olisi ehkä uskottavaa. Niin? Niin, kyllä mm. teoriassa tiedän. Mm, niin, en varmaan sattuu tosi paljon. <laughs> Joo, totta. Hei, tota, mä laitan tähän videon kuvauskenttään sunnoi sosiaalisen median tilit myös mm. tuohon. Joo. Mites jos ihmiset haluaa löytää sut, niin mitä se on tällä hetkellä? Onko sulla työalla jotain, mitä haluat mainita? Meillähän nyt siis, kun mulla on tota, homeopatia kiinnostaa mua tosi paljon ja no. opiskelen sitä ja sitten tota, ne on tosi ihania työvälineitä just sille, kun tuntuu, että jos ei pääse eteenpäin ja on se mm. joku lukko. Mm. Niin tuota, ja kun siellä on homeopaattisia, siellä on esimerkiksi just musta feminiini energia, siellä on valkoinen maskuliini energia, mm. siellä on, mitä on itse käyttänyt nyt, niin timanttia, siellä on, että just se timantti on sitä, että pääsee irti näistä yhteiskunnan vanhoista kahleista, mm. että tulee se oma timantti, pääsee siihen, siellä on tiedätkö, Maria Magdalena, että tosi mm. syviä niin tuota, homeopaattisia myös. On, meillä on menossa nyt niin tuota, yhden homeopaatin kanssa niin tämmöinen sakramatka, jossa on myös homeopaattiset. Että ne meillä tietyllä tavalla on tässä nyt menossa, mutta varmaan seuraavat on just... Tuota, mulla tuntuu, että se voi olla tämä isä, isä juttu sitten ja muuta. Että Joo. yksilö yksilö tuota, otan vielä, mutta mulla alkaa tuntua, että mun kenttä alkaa laajenea tässä silleen, että ne yksilö ehkä jääpi sieltä pikkuhiljaa. Mutta Instasta ja YouTubesta mut löytää. Ja... Joo. Joo ja niin, niin mä koen, että, että toi, se, se vähän niin kuin hakee muotoa, niin meillä toi Oulun tilaisuuskin oli, että mm -hmm. sinä, minä ja Samuli mm -hmm. sitten yhdessä. Että, ja se on myös paljon kevyempi tehdä, mm -hmm. kun sä teet toisten kanssa. Kyllä. Se, se on ihan uskomattoman paljon kevyempi, kuin se, että mä kannattelisin yksin. Kyllä mäkin teen mm -hmm. vielä niinku... Noita, noita niin kuin puhe, puheiltoja ja meditaatioita mm. ja muuta. Ja voin vetää sen yksinkin. Mm. Mutta aina jos mä voin vetää toisen kanssa, joo. niin se on, se on niin kuin aina parempi. Joo. En tiedä. Tässä on uusi maailma avautumassa. Ja mm. samalla tiedätkö, oma elämä myös. Jep. Tosi isossa muutoksessa. Joo. Et en tiedä. Seurailee minua tuolla, jos kiinnostaa. Niin tuota, sieltä aina löytyy, että se voi olla, että tänä päivänä tätä ei toisena tuota. Ja joo, joo. eletään, tiedätkö, hetkessä. Nimenomaan. Niinhän se pitää tehdäkin. Mm. Kyllä. Mutta mä luulen, että tässä kyllä tuli niinku hyviä, mm -hmm. hyviä ajatuksia ihmisille, niin valtavan isot kiitokset. Kiitos. Ihana, ihana jutella sun kanssa. <coughs> no. Hei, ja mä nyt muistutan tähän loppuun, että jos oot tykännyt tästä mun ja Heidin keskustelusta, niin paina tällekin videolle yläpeukkua. Ota tää mun kanava tilaukseen. Klikkaa kellonkuvaa saadaksesi ilmoitukset uusista julkaisuista. Laita tämä video ehdottomasti jakoon sun omissa sosiaalisen median kanavissa, jos haluat ja koet nämä teemat tärkeiksi. Ja jätä lähtiessä kommentit, mitä ajatuksia sulla heräsi tästä meidän keskustelusta ja tästä maskuliinin ja feminiinin sopuisasta matkasta ja tästä uudesta maailmasta, mihin me ollaan... Sovinnosta. Niin, sovinnosta, mihin me ollaan astumassa. Ja tähän loppuun totean tuttuun tapaan, että nähdään seuraavan videon parissa. Moi moi! Moikka! どっち